No joo, tässä Sarajevon jälkeen Inaan huoltoasemalla. Vähän pientä taukoa. Siellä on näitä pikkukyliä ja aina moskejakin sitten löytyy joka kylältä. Kaunis nätti päivä, ihan ajella ei ole liian kuuma vielä, semmoista puolipilvistä. Tosiaan tuossa menee tuo moottoritie. Tätä mennään kohti Konjitsia sitten. Joo, nyt ollaan ohitettu Sarajevoa ja kohti Mostaria ja moottoritie loppu ja Konjitsin ennen. Ja tää on tämmönen melkoinen vuoristoralli tässä sitten. Siinäkin on kyllä rakennettu ihan vuoren seinämä. Jalkapallon potkaisee ylhäällä, niin se on tuolla laaksossa. Siinä onkin vielä insinööreille vähän hommaa, että ne saa tämän moottoritien näihin maisemiin rakennettu. No joo, nyt ollaan ihan kohta Konjitsin kaupungissa. Täällä vuorten syleilyssä laaksossa ja täältä Konjitsista löytyy muun muassa entisen Jugoslavian johtajan Titon semmonen bunkkeri, joka on nykyään matkailunähtävyys, eli hän oli rakentanut kaikki systeemit niin, että olisi kestänyt ydinpommit ja muut, ja siellä on sähkölaitokset ja vesisysteemit ja kaikki niin kuin valmistettu hänen lähipiirilleen. Se on matkailun nähtävyys täällä, eli Konjitsiin, jos päin tuutte, niin käykää katsomassa. Ja sitten tuolla on jonkun matkan päässä yli vuorten, kun mennään, niin semmoinen kuin Boratsko-järvi, jossa on todella hieno vuorten keskellä semmoinen hieno järvi, ja siellä on matkailumahdollisuuksia, että jos tulee matkailuautolla ja niin poispäin, niin todella hieno paikka. Tuossa joella harrastavat sitä raftingia, niin sitä kanssa löytyy tästä paikkakunnalta, niin vaikka kuinka paljon, jos tekee mieli laskemaan koskea, niin ei muuta kuin tänne vaan. Tästä kohta kääntyy vasemmalle, niin tuossa lukeekin Boratsko Jezero, eli Boratsko-järvi tuosta vasemmalle, niin ei muuta kuin autot tänne kohti Bosniaa ja Boratskoa järveä ja Konjitsia. Tervetuloa. Täällä mennään Neretvan vartta kohti Mostaria, ja niin kuin kuvasta näkyy, niin upeat kalliomaisemat on, ja tää päätie kiertää tässä tätä vuorijonoa tässä Neretvan varrella todella
Vodice-nimisessä paikkakunnassa lähellä Šibenikkiä ja tuolla on Adria meri ihan tuossa vieressä. Täällä on Apartments Hope, ystävämme Bernard Mikulitsin apartmentti, jossa on parissa kerroksessa tuossa asuntoja. Eli jos olette täällä päin, niin hakekaa Bookingista Hope Apartments. Ja myöskin sitten hänellä on taksipalvelu, että Splitin lentokentältä sovittaessa niin voi myöskin noutaa ja viedä takaisin. Oikein nätti, kaunis paikka. Vodice, tämmönen pienehkö kylä, mutta oikein ihana. Tässä muutaman 100 metrin päässä on uimarannat ja kävellen pääsee ihan joka paikkaan. Morjesta vaan, pitstoppi Sadarissa ohi. Nyt lähdettiin A1 moottoritietä kohti Zagrebia ja sieltä sitten jatketaan kohti Osijekkia. Tänään mennään sitten sieltä vähän pienempiä teitä Zagrebista eteenpäin, ei mennä moottoritietä. Siinä on Zagreb-Belgrad moottoritiellä, niin siinä on isot tietyöt, niin vältetään niitä ja mennään vähän maakuntamatkailua, mutta meno jatkuu taas ja rengasreitti. Toivottavasti illalla ollaan perillä kotona. Joo, eli tietulli oli 16 € tämmöiselle tavalliselle autolle tuolta Sadarista tähän Zagrebiin. Ei nyt ihan mitään halpoja ole nämä Kroatian tiemaksut. 260 kilometriä. Nyt ollaan siis Zagrebissa, tullaan eespäin. Näkyy jo Zagrebi, siinä pidetään ruokatauko ja sitten tosiaan jatketaan kohti Osijekkia. Lämpötila 28 tällä hetkellä. Karkenee. Pikku pysähdys Ikeassa, lihapulla perunat ja matka jatkuu. Siis Zagrebissa. Pieni nippelitieto entisen Jugoslavian alueen rekistereistä. Eli Kroatiassa 2 ensimmäistä kirjainta tarkoittaa aina mihinkä auto on rekisteröity. Eli meidän tapauksessa Osijekki. Sitten esimerkiksi ZG tarkoittaa Zagreb ja niin edelleen. Tämä on kaikissa muissa maissa paitsi Bosnia-Herzegovinassa, jossa ei saa selvää, että mistä ne on, ja siihen on myöskin historiallinen syy siinä hajoamissodassa, mutta ei siitä sen enempää. Eli jos näette tämmöisellä rekisterinkelivellä olevaa autoa tulevana kesänä Suomessa, niin morjastakaa. OS Osijek. 41 kantatietä kohti pohjoista Unkaria ja siitä sitten käännytään kakkostielle itää kohti Osijekkia. Kivaa tämmöistä maalaismaisemaa kantatietä ajellaan. Joo, nyt kun vielä olemaan täällä päin Kroatiaa, niin Olra jo kypsää tuossa muutama klimuri oli voimassa.
lunta kovasti. Ja aurinkokuvakin ja muut. Tosiaan ohra, niin kuin siinäkin, niin ohraa ja kauraa ja mitä kaikkia täällä nyt on, niin kypsä rupeaa olemaan. No joo, osiakin kyltit rupeaa haistamaan ja lähestytään pikkuhiljaa kaupunkia ja kotia. Rengasmatka tehty ja takana noin 1300 kilometriä. Ja toinen kätevä applikaatio täällä Kroatian puolella parkkeeraamiseen on B-Move-applikaatio. Sillä pystyy maksamaan parkkimaksut, niin ei tarvitse olla kolikoita. Siihen käy Visa-kortti tai Mastercard tai muu semmonen, niin se on kätevä, kun kaupungissa liikkuu, niin ei tarvitse kolikoita muuta kuin sillä hoitelee ja saa lisättyä aina sitten parkkiaikaa. Mutta tässä ehkä vielä joku loppukommentti, kun ollaan päästy kotia ja saan vähän ajatuksia selväksi. Mutta kiitos, kun olitte mukana ja tervetuloa uudelleenkin. Tässä pian lähdetään kohti Suomea ja tarkoitus olisi tehdä vähän päivitystä sitten siltäkin matkalta. Se on moro!